Niin kauan kuin mä muistan, niin aina kun on ollut mahdollisuus, mä oon käynyt. Oli sauna, talviuintipaikka, mä oon käynyt. Mä itse tykkään saunalla, niin kummasta sä sitten tykkäät? No sanotaanko näin, että kyllä mä tykkään saunalla, että siinä saa myös sen sosiaalisen puolen. Joo. Se on aivan ihanaa istua saunan lauteella ilman titteleitä ja nimiä ja keskustella päivän polttavista aiheista. Ja siellä saa sen saunan hyödyt, mutta myöskin kylmäonnin hyödyt. Miten sitten, kauan sä oot tuolla avannossa? Mä käyn siellä vähän pyörimässä. Mä en ui, mutta mä en myöskään niinku roiku tuossa portailla. Mutta sanotaan, että mä oon minuutista kahteen. Mä oon pyrkinyt ihan tietoisesti pidentää sitä, että mä saisin kaikki hyödyt siitä kroppaani ja mieleeni. Miten sä pidennät sitä? Mä kuvittelen koko ajan, että mä oon jossain ulkomailla, uimassa, aalloissa. Ja mä mietin, että kohta mä menen ottaa margaritan tonne hiekalle ottamaan aurinkoa. Mä en tunne sitä kylmää, mä en mieti sitä ollenkaan. Okei, ja tässähän on nyt, minne me ollaan menossa, tässä on lämmitetty tää matto. Ja tää auttaa nyt sit tietysti, koska jos jalat jäätyy, niin jäätyy nopeasti koko kroppa. Kyllä. Onko sulla tossut? Ehdottomasti. Jalkineet, käsineet, pipo jos löytyy. Uikkarit mielellään. Ja uikkarit mielellään. Vaikka Suomessa, miksei? Otitko mun uikkarit mukaan? En kerro. Onhan tää nyt pitkä matka. Meillä on mökillä, tiedätkö, kaksi askelta ja mä oon avannossa. Mitä muuta neuvoja aloittelevalle avanto-vippaajalle tai uimarille? No ehdottomasti, että lähtee kaveri mukaan. Yksin ei saa eikä kannata missään nimessä lähteä. Että ei koskaan tiedä. Uida ei saa koskaan yksin. No, Nea. Apua, mä menen Välimereen vippaileen. Heippa! Hei, Nea! Miltä tuntuu osallistuja? Hei! Rohkeasti vaan ei jää papailemaan siihen. Rohkeasti astuu vaan eteenpäin, menee ja muistaa hengittää. Tässä sitä aallon riplattaa. Ja... Mennään pois! Joko se niin oli? Oi herran jästäs! Ei saa juosta! Niin, ei saa juosta! Siis toi olisi, mä ymmärrän täysin, että miksi tohon jää koukkuun. Radio Nova.